Täälläkin. Mitäs me oltiin kanssa tekemässä täällä tänään? Oltiinko me kanssa hei tänään me ollaan kuvaamassa tämmöstä videoa, tämmöstä Fortnite-videoa. Okei. Oi hemmetti. No niin. Kiitos. Fortnite is crashed. Mennään mun Forti crashas. Kiva alku tähän videoon. Joo, no niin, se ei edes kuulemma. Mennään sitä hetki, hei. Koko Forti crashas oikeesti. Siis ei hemmetti nytte. Mitä täällä tapahtuu? Ottakaa nyt ihan hetki, kun... Ei video loppunut vielä tähän. Launch failed. No ei kyllä failannut tää. Mikä nyt tässä on? Peli crashas. Mitä se juttua? Oot vielä kirjoilla edelleen. Video vielä. Ui. Tai... Voi hetti. Oi fit. Iskä, lopeta! Ärsyttääkö toi yksi kempomatti huutaa vaan tuo? No nyt ärsyttää kun toi helvetin kempomatti se on huutaa. Nyt tekis meille mitään turpaa. Tommonen... Sitten mun iskää sekin kirja. Mä en kuule suoraan legit. Kumpi meistä on huligaani ja kumpi meistä on apina? Mikä? Laita ääntä kovemmalle, mä kuulen! Okei! Voida.
Okei, nyt se on kovemmat. No mä äänettän just hyvin. Onnea. Oota hetki, tää on huono sinä äänettäis. No niin, nyt. Oot mä pelas Snapiksellä hiirellä. Ota. Joutu ländetään. Mihin taas se Matti nyt ländetään? Matti! Älä oot kiroile, noi kuulee sut! Katsojat kuulee sut! Mä törmäsin tuoliin päin, kun mä hyppäsin nahamaan edestapäin. Oota mennään, mikä sul kestää, Matti? No, mulla on sensitiivit niin Niin hyvin, niin ne on tosi hyvin, kun ne on sunnaisesti. Hetkonen, mitäs sinä perkele? Mä sanoin, että tänne hittuu jalkoihissi. Kuinkahan kaunis mitäs sulla? Kaunis menisi minulla. No se on semmonen kolmiomuotoinen, semmonen ruskeakeltainen. Helvetin ruskea keltainen. Vähän sitä on käytetty näköjään aika eri paikkoihin. No miksi et käytä sitä miksi et käytä vessassa olemassa? No kyllä sitä väliin käytä johonkin. Niin, johonkin huutamiseen. Mihin? Huutamiseen, kun sä huudat seestä, kun sä puhut seestä. Kun on semmonen soikea ääni tulee. Se on kauna. Mitä tässä pelaajalta? Simo, mä kuolin viime viikolla, kun mä söin niitä mäkkärisruolakurkkoja. Nyt ollaan massataudissa. Simo, nyt auta santana. Nyt te suunaa minua. Nimo ei auta. No ne on tässä. Ne on back. Mä lukitsen tässä sulle. Ne ei muuten täällä tule, mulla on valtaistuin. Kukaan ei pääse minun valtaistuimeen sit perkele. Kato tätä. Hei, mulla on salainen Mä luukku tuun tää. sisälle, missä sinun valtaistuin. Saa mä huutaa pienen kansallinen sana. Joo. Perkele! Et mene sinne päin. Simo menee yksin kauppaan ja siinä ei käy hyvin. Simo kuule menee kauppaan ja menee leikkimään sinne muiden ihmisten kanssa ja taas siis siellä Sitten Simo kuoli, koska hän tappoi mummon. Eli Granny. No miten mummo voi, jos sä tapat mummo, niin miten sä voit? Koska se ottaa vasaraa vetäs päästä. Katso, että jos te haluatte... What's to say? Mattaka! Ottapa Missä minun pullo on? Sehän on siellä vessassa, kun sä käytit sitä yhden ihmisen kanssa kerran. Oi niin, nyt mä tajusin, mä nuolin. Joo! Mä oon sillä...
Miksi tätä minun nuhani? Älä puhu noin rumia, kun tämä on videokoulu lapsille. Ei helvetti. Se taas kiloili. Minä kerron sinusta YouTube-kanavalla. Mä tänään ei kyllä onnistu mikään perkele. Älä kiroile! Tänään sit onnistu niinku mikään. No ei niin. Ensinnäkin törmää päällä tuolikon niskaidella alas, sitten lyö pään lampuun, sitten nuttaa, sitten hyppää ikkunasta. Mä kauhean hyvä pelaat näppiksellä hiirää, kuten huomaat. Mä vedin vaan normisti tupla-editin. Oh! Tämä homma kyllä joululla, onks ne langattomat kuulokkeet? Tää alkaa pikkuhiljaa itkeä Se tuttaa on tänä. joululla langattomat kuulokkeet ja uuden tietokoneen ja uuden pelihiirän ja mursun ja Brody, mitä se on Aattu, jotka ei osaa pelaa. Sit kun mä tuun Rassille kylään, niin mä tuon joku 5 kilon karkkipussi ja silleen mitä se siellä lattialla, sit Aatu rupee itkee. Mun poja hakkaa Aatu vaan. Patapum, patapum. Sit kun mä tiputan ne, niin mä arvoin mitä sano sulle. Mitä? Täytyykö käymään siellä Mäkkärissä? Mä levitin nämä karkit tähän. Nyt ei onnistu sikkele mitään. Joo, no ei sulla Aatu ei sulla onnistukaan niitä, kun sä oot suomalainen. Aatu, saako minä sinulta tohon haulikkoon panoksiin? Et todellakaan. Ai. Ja tässä on äijä. Aatu, Pavioni, auttaa. Pavioni, tuu tänne nää sano. Mä otan tää. Tapassa se toinen. Joo! Joo! Perse, mua ammutaan tuolta. Mulla on leffu 6-7 mädelasi. Aatu! Et kyllä ne... Aatu! Vaikka... Tuu auttaa! Joo, mä ammun täältä. Mulla on hyvä aimi. Mulla ei oo hyvä aimi ja mä oon tossa lähellä. Osu. Mitä? Aatu, mä oon ihan dead. Älä kukaan keskeytä. Mä en vissiin huomaa, kun mulla on kuulokkeet taas. Joo. Älä nyt vittu kesketä mun peliä. Tää on niin tärkeä peli. Tää on yhtä tärkeä peli, kun mä menestyn. Onks sä huomannut pelaajamääriä meidän lisäksi? 2 pelaajaa meidän lisäksi, eli hoosi Kiitetty. Ei me mennä duuvata siellä, ei pers. Tää on niin paljon, että hyvä. Tää on mun syntymäluku, eli 2. Ai helpentti, kun toi ampuu toi yks tuolta. Mä rännään. Se on kärki. Rännää. Mä riputtaa. Aatu, Minä kuolee! Ai kiille! Mulla on hyvä aimi, kato. Bärem. Mä tuun takaisin. Se yksi jää. Mä lähden päälle. Lähde sä päälle, mä käyn hakee mun lootit. Jos mä löydän ne. Onko tässä on? Outa. Onko mä lähden karkkumanneessa? Hähä. Aatu, mä tarvitsen lootia. Saa puhuttua slumatsuisu, jos pidät sut Sä mun... No, mulla on haulikko. Hei tossa haulikko. Ammu ilmaa. No kun joku slipaa, mut missä se on? Ne meni tonne samalle paikalle, mä hiilaa. Hei, saapuu shotguni, mä löysin eeppisen shotguni. Ja vielä hyvä ase kaupan päällä. Oi. Saan tosta vähän toista luuttia. Jos nyt tulee myyttinen kalma itke. Ei tullu. Saapuu slumatsuise. Haluatko multa slumatsuise, eli tommoseen vähän väkevää viinaa tuli tänne. No niin, anna mulle ne minit. Ok. Mä antaa sulle haulikon ampui. Voit antaa. Tos. Ja siis ei tarvitsekaan. Tos. Ota noin. Mulla on ihan tarpeeksi. Mulla on
Musta 55. Mennään ennen kuin reboot loppuu. Minä tappan ennen kuin reboot loppuu, jos me voitetaan tämä itke. Miksi sä it? Koska mun käsi aina välillä tärisee. Tuu siihen samaan. Okei, mä tuun. Täällä on niin iso alue, mitä hittoa. Hei, mulla on meille crashpad, niin me voidaan tutkia ilmasta sitten niistä. Mulki on crashpad. Missä ne on ensinnäkin? Mä saan ainakin... Mistä nyt jo? Et sä näe vähän pitempään. Mut joo, ne yritti ampua. Yksi tuli tähän, ja kun ne molemmat tässä. Älä näe. Mä lassin tässä. No niin, nyt on juoksemaan pakoon. Ota pakoon! Entä sama kiinni, vittu rotat. Mulla on 7 heltin näksä. 7. Mä tarvin äkkiä shieldi. Miksi ne tulee mun perään? Mitä? Ei vittu, lähde vittu, saatana homma. Mennään uuteen. Älä kiroile! Mennään uuteen. Miksi? No, mä haluun uuteen. Okei. Koska mä haluun pataa. Tää video on kestänyt 17 minuuttia. Ei oo vielä mitään. Se kuuluis kyllä olla joku 50. Ei kuulu, hei. Pieni street sniperi tosta. Huomen tulee live. Mäkin. Mm. Monelta. Yölivekö? Ei. Tehdäänkö Illo. Suomen live? Ok, mun pillo. 3, 12, 12, 11 aamulla joskus. Kun tehdään aletaan liikaa 8 illalla ja sit loppuu kello 2 yöllä. Ei kun niin, mun pitää pistää se introkin vielä tähän videoon. Kestää hetki editoida tää. Mäkin laitan joku video viettänä, pitäisikö? Vai pitäisikö aloittaa tänään live? Ei meillä ole yhtään tilaajia vielä. Koska ne tyypit ei edes meitä katsotaan edes ei meillä ole vielä tilaajia. Oota, mun on pakko hakea limuota. Seivaa mut, jos tapahtuu jotain. En kyllä seivannut kyllä. Mä venattiin. Moro. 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 Levi. No, Mä en voi pelaa sunkaan, mä kuvaan tästä hetkellä Aatunkaan YouTube-videoa. No, ihan soittajan kanssa. Saatko pelaa Aatunkaan? Voidaan mä kuvaa 2, mä oon tuolla, että Me ollaan kolmisten vai? Ei. Kun ei me pystytä, kun tää on meidän mä kuvataan meidän uudelle kanavalle. Lähtään uudelle kanavalle. Mitä? Joo, ei oo mitään, kun lähdetään joskus. Mä en pelaa kuitenkin yksin. Oltaan jossain kohtaa. Häh? Oltaan jossain kohtaa.
Joo, mutta tehdään sitten video vaikka sille. Mille kanavalle? Rage. Katsotaan. Mä lopetan nyt, moro. Miksi sä lopetat? Jos Niin et vaikka voi Spart siis. Mulla on tää YouTube-video kesken. liivaa ite. Mitä? Liivaa tästä Spartista. Lasse, Mitä? miksi sä puhu mitään? Kun Leevi oli äsken tässä Spartissa. Leevi. Oli äsken tässä Spartissa. Tuliko se pelaa? Ei se tullu. Mä sanoin sillä, että ei voida. Kun me pelataan. Saanko se sun laittaa pelataanko kohta? Ei sano. Mä ajattelin vaan, että jos olisi sanonut, sais puhunut mennä nykki. En mä olis mennyt, koska meillä on tää YouTube-video kesken. Haluatko mut sieltä? Voi se mauttaa. Vedä Taas minut et. ennen isoa. Kävikö sä tää isossa talossa? Isos. Täällä. Kävin. Onkohan tää vielä mitään? Sohvat. Sohvaperuna. Pikkuperuta, pikkuperuta. Onks Fortnite nykyään lagittanut? Mitä lagi? Mä hakkasin puuta, niin tommosen puinen sohva ja mä sain sit kultaa. Sit se sulla aika paljon lagi. Vai mä muuten mikä on sun mielipide? Vaihdanko mini-näppikseen vai ihan perus normaali iso näppikseen? No ei pelaaks se näppiksellä? Pelaa näppiksellä hiirellä aina. Ai isolla. Niin. Pelaa isolla, kun sä saat niin paljon enemmän. Tuo minun Niin. puppu tässä. Tämä on minun. Ota vaan, mä vaan haken tästä. Annapa siitä legespassi. Ei. Eikö sä antaa mulle spässäri? No en todellakaan. Oota. Sua porasti, niin sä kuolit. Mä otas. Tuu tähän vessaan. Tuu tähän vessaan nopee. Miksi? Tuu tähän nopee. Ai revos. Ja. Ota hetki. Nyt nopea tänne. Mulla ei oo haulikkoa. Ei perse. Tuossa Stormis on. On jo. Mä annan sulle, ota se medikitti. Joo. Mulla on nyt aika hyvät luutit, kyllä mä näen pärjää hetki. Mistä mun asti mua rändätti? Siis mä tapoin sen, ketä sua rannas. Oliko se hyvä? Ei ollut, se oli ihan... Hitto. Mitä muuten näillä väreillä on eroa, koska se on sama ase? Se on eri, vaikka se on sama ase, niin silti se väri on siitä, että kuinka hyvä se on. Vaikka se on myyttinen, niin silloin se on jos se on myyttinen, niin silloin se on hyvä ase. Jos se on legendaarinen, se on hyvä ase. Niin edespäin. Legendaarinen ja myyttinen on parempi kuin Exottinen on pelin paras. Lähetään Crasheen. Oota. No lähetään nyt Crashpäinen, älä nyt. Lähetään pakoon näitä. No tossa oli pelaaja, mä näin sen. Lähetään pakoon, koska noikin voi voittaa, mutta ei, mä lensään yli. Ei kun en lennä. Heti kun avaan joku. Mä lensin yli. Tuu tänne vaan. Niin kuin ensin. Käydään tässä. Vittu kun mun nidä vuotaa. Putittaa nenää, sit alkaa vuotaa räkä.
Mikä käkää? Mitäs täällä? Aletaanko mä terassin tekemään videot aktiivisesti? Niin. Joo. Kato! Mitä? Mikä se on? Okei. Näytä. Näytä se vielä. Ota pysy siinä, älä, kun mä tiedän, että sä stiilaat, kato. En stiilaa. Mikä tää on? Mikä tää? Eksoottinen. Exottinen Loveless Drink, joo, samat pitättä. Tää on ihan... Tää nyt mua vähän pelottaa, että mä delaan ja sit mä en saa sitä päälle. Lähdetään. Mene tossa jotain. Siinä on eksoottinen juttu. Eiku ei oo. Miksi näette pitää tehdä tätä sinistä savua tohon, kun toi näyttää ihan eksoottiselta? Niin. Eka peli eksoottinen on tänään löydetty, se on tää vasta eka. Niin. Mä haluaisin saada se... Tän pelin jälkeen me lopetetaan tää video. Joo, tehdään sit taas uusi vaikka myöhemmin. Tai no kyllä me voidaan tehdä tän videon jälkeen, mutta ei tai no... Mun pitää kyllä editoida tää. Mäkin voisin laittaa yhden mun galleriasta yhden Fortti-klipin. Miksi? En mä tiedä, haluan laittaa. Sitten mä voisin editoida joku pieni intro siihen, että pitäisikö mä laittaa vaikka, että vaikka mikä intro siellä laitettaisi? Pistä se minkä mä tein. Ai se, että mikä se on Fortti, en mä muista mikä se on. Fortnite-pelaaja. Tai se, minkä mä tein siinä yhdessä kohtaa. Tehdäänkö silleen, että semmonen Fortti-pelaaja, semmonen intro ja sit siinä vaikka laitetaan liekin kuva, sit se liekki palaa siinä kuvassa. Ihan hyvä idea. Näinkö sä mutta tänään se mun eka YouTube-video? Mä tein se eilen illalla. Mä menin stormiin. Ai se minkä sä teit taas, ai minkä sä äsken teit, ei perustillänsä. Tänään eilen. Ai ja sit julkaisit sen tänään. Joo, mä lähetin sen sulle sen, että tilkkaa kanava. Ja Näin se stormiin, oudo majumis. Mua ei haittaa, koska mulla on crashpäde. Ja tosta spermaa. Eli vähän flubbery frish. Mä tuun, mä lennän kainaloa kohti. Kotiseudulle kakkaamaan. -1 elämä mun HP:sta, niin mulla on 6 health, enää 1. Haluatte, että jo... Oudo, tässä pelaaja! Help me! Mitä mä tuon ottaa? Sä tappaa mut. 2. Ei! Nyt sä meni tässä sun eksoottissa, voi vittu. Ei ne ottanut sitä, ne ei tainnut ottaa sitä. Onneksi se ei haittaa arvan miksi. Koska ehkä me saadaan molemmat ehkä vielä tän pelin aikana nopeasti, jos heitää avata vaan arkkuin, eikä välitetä vihuista niin paljon, niin me ehkä saadaan eksoottinen tai myyttinenkin ehkä vielä, vai mitä? Ei se haittaa. Eikä se haittaa, kun se oli vasta, eikä se haittaa, kun se ei ollut mikään, se ei ollut paras eksoottinen. Oi vittu, nyt kaikki helat meni tohon. Oi. Oi juma. Mulla on sellainen medkit, jos tarvitset. En mä tarvitse, kun mä just... Mutta crash. Meillä on molemmille 1. Vedetään vähän kakkaa. Kulki on vähän. Champagnea. Joo, meillä. Tää arvaa miksi Pystyykö tällä OG-RPG:llä tekemään se grappler glitchi, että sä ammut ja vedät, niin sit sä pääset itse mukaan. Onkohan se edes mahdollista? ei. Miksi mä tein noin? Hei, tässä. Tässä on 2. Tossa on yksi lähti menee. Jos lähti tuon päälle. Vähän spermausta. Vähän niinku Leva sanoo aina tätä Flowberry Fish juttua aina sitä. Leva ja Basu sanoo sitä aina siinä. Joo, ymmärrän. Mä en edes tykkää oikein Levasta. Se ei oo mitenkään niinku semmonen eksoottinen tubettaja tai hyvä tubettaja. Se on vähän huono. Jep.
mielestä ehkä jos valittaisi ehkä paras tubetta tähän mennessä, niin se olisi ehkä Glix Pogral, Mr. Savake tai sitten se kiinalainen. Mä en muista sen nimeä. Keimen ching ahohi. No se kun se äiti tulee aina väliin siihen striimiin, mä en muista mikä sen nimi on. Se! Niin se ja sit se tekee aina niitä ihmeen päivävideoita. Joo. Minä tuen. Se on sillä shit on. Nyt lähtee pelit korse. Hei. Hähä! Joku lähti crashpadilla karkuun, mä rikoin sen crashin, niin se ei päässyt. Et hei, joku alkaa ampua. Hittaa! Eiks tarvit lähteä? Varolos! Joo, mä menetin vähän helaa tosta. Meillä on molemmille medkit, ei haittaa vielä. Mä en tarttu. Ai, tässä on. Hei, tossa on yksi medkit lisää. Joo. Hei, tää tulee. Ootko suomasen medkitin? Droppa. Tossa. Mäkin voisin vetää. Mä en kerännyt. Mulla oli nopeasti äsken, siksi mä heltin. Yksi meidän lisäks. Tuu nyt tapetaan se. Mä menen ylhäältä. Ja rändä. Silloin oli se sun eksoottinen muuten. Ei se mitään. Hyi hitto mä oon OP pelaa. Mä vaan tuun rändäämällä sisään. Ja sit tuolia päin. I never back, never down. Mennäänkö lobbyyn? Joo. Mä otan tosta täällä. Mä lopetan tän videon. Tää video on tässä. Mihin se menoo? Mihin Aatu katos? Mihin se katos? No niin. Rasse. No niin tää video loppuu tähän. Lopetetaan tää video. No niin, sanotaan tää loppujuttu. En tiedä, tykätkää tilatkaa, että voidaan Tykätkää tehdä niille tilatkaa striimejä. ja se olisi moro, nähdään seuraavassa videossa. Moro!